Moikka ja tervetuloa uuden maisteluvideon pariin. Tänään on aika lähteä makumatkalle Ikeaan, siis ihan oikeasti Ikeaan. Me ei lähdetä niinku makumatkalle minnekään eksoottiseen kohteeseen tai edes ulkomaille. Periaatteessa me mennään ulkomaille, koska Ikea tulee Ruotsista. Mutta me mennään Vantaan Ikeaan, jossa mä kävin viikko sitten pääsiäisenä. Ja en voi muuten kenellekään suositella niinku Ikeaa ja pääsiäistä, koska oikeasti siellä oli puoli Suomea. Niinku se väenpaljous oli aivan järjetöntä. Niin siellä mä olin lappaamassa korin täyteen erilaisia karkkeja ja herkkuja. Ja nyt on aika testailla noita. Ja mä en oo siis ikinä ostanut Ikeasta mitään karkkeja tai herkkuja. Ja Ikean laadun tuntien niin kun luotto tän kerran herkkuja suhteen ei oo mitenkään hirveän korkea. Joten katsotaan mitä tässä tulee. Ja jos kiinnostaa mitä kaikkea tuli napattua Ikeasta mukaan ja mikä mun MP on noista jutuista, niin jatka videon katsomista. Lähdetään liikkeelle tämmösistä, ja näitten nimihän on Koodis, Poskygling, jotain tämmösiä pääsiäistipuja, jotka sopivat hyvin pääsiäiseen, sillä pääsiäisenä nämä on ostettu. Ja let's go, testataan. Siis tää haisee niin esanssiselta karkilta kuin olleen voi. Nää ei voi olla pahoja. Siis nää on jotain tämmösiä paahtojuttuja, paahtotipuja. Aika mauttomia. Siis tää koostumus, niin kun paras koostumus, minkä karkki voi olla oikeesti. Tää on vähän niinku vaahtokarkki, mutta paljon sitkeämpi. Ihan parasta. Tää oli vähän turha vahva aloitus oikeesti, koska mä en halus antaa ihan hirveän hyviä arvosanaa heti aluks. Mut tää on oikeesti hyvää. Olisiko tää 4/5? Kyllä mä oikeesti sanoisin, tää on oikeesti 4/5. Niin kun, nyt ei voi sanoa muuta kuin, että aika vahva aloitus Ikealta. 4/5, niitä ei ihan hirveän usein tuu. Seuraavana meillä on tämmönen, ja nää on jotakin omena ja mansikka hedelmä snackseja. Ja kuvan mukaan täällä on ilmeisesti niinku mansikoita. Ja siis tää on ihan tämmönen super pehmeä tää paketti, joten innolla odotan. Mut mua vähän ihmetyttää toi alareuna. Tuossa alareunassa lukee, että tuotettu EU:ssa ja EU:n ulkopuolella. Niin kun anteeks, missä tää silloin on tuotettu? Oh, nää tuoksuu niin hyvältä, mutta nämähän ei ole siis mansikkaa nähnykään. Nää on jotain tämmösiä. Siis mulle tulee näistä mieleen semmoset, mitä myydään Suomessa, semmoset pienet rasiat, mitä ne on, jotain kurkkupastilleja tai semmosia. Nää hajoo heti suun, on ihan superpehmeitä. Mut ei tää mun mielestä kyllä on niinku semmonen perus snacks tai tiedättekö semmonen välipala juttu. Kyllä mä sanoisin, että ne on enemmän karkkeja. Toisaalta ne on hyvin karkkeja. Jos mä arvioisin nää karkkina, niin mä sanoisin, että nää on tyyliin 3.5/5. Mut sen takia, että tässä lukee oikeesti niinku snacksi, mitä on 2/5. Koska ei tää oo mikään snacksi. Tää on karkkipussi. Karkkipussi. Pikkupussi. Seuraavana meillä on lakua, ja oikeesti näihin mulla on kova luotto, sillä mä rakastan lakua. Niinku lakumatto, oikeesti parasta ikinä. Siis lakumatto ja tupla, niinku parhaat patukat ikinä. Kertokaa muuten, mitkä on teidän lempparipatukoita. Laittakaa alas kommentteihin. Mutta on siis kova luotto näihin, joten let's see, täyttävätkö nämä odotukseni. Toisaalta on Ikea, joten ikinä voi tietää. Ainakin nää näyttää, siis nää näyttää ihan semmoiselta lakumatolta tai semmoiselta palasilta. Mä tykkään tästä koostumuksesta, siis nää on tämmös sikkeitä. Näissä on vähän outo sivumaku. Nää ei nyt ihan vakuuta mua. Näistä kyllä maistuu semmonen niin kun, mä tykkään tästä sivumausta, ei sivumausta, mä tykkään koostumuksesta, mutta näistä maistuu semmonen ärsyttävä maku, semmonen halpa maku. Semmonen Ikea maku. Mun mielestä nää ei oo hyviä. Mutta se ei meno haittaa, koska mä syön nää kuitenkin. Mut jos mun pitäis näin niinku arvosana auttaa, niin 1.5/5. Aika floppi. Pidetään pieni paussi, mä otan vielä pari. Mulla on ihan järkyttävä nälkä, mä tulin just koulusta. Ja niinku tämmösen kuvaaminen ei oo niinku parasta tähän aikaan. Oikeesti
voisin vain syödä tän koko pussin, niin se on vaan nälkääni. Sitten päästään suklaan makuun, ja oikeesti suklaa on se asia, mikä erottelee niinku jyvät akanoista. Se maistaa niin helposti, että jos se on halpaa suklaata, jotain joulukalenterisuklaata, tai semmoista kunnon suklaata, niinku Fazerin suklaa tai joku Kinder suklaa tai joku tämmönen, niin nyt on aika ottaa selvää, missä liigassa Ikea pelaa. Täällä on pieniä paketeita, ja eiköhän let's go oteta yksi. Ja tää on ilmeisesti jotain keksisuklaata, mikä on mun mielestä paras. Mun mielestä keksisuklaa on hyvää. Mutta katsotaan. No en nyt tiiä. Ei oo sentään, nyt se on tää mun matolla tää kaikki suklaa, mutta ei oo sentään ihan niinku joulukalenterisuklaata. Ei oo niinku saman makusta. Mut ei tää mitenkään hirveen laadukastakaan oo, mikä on silleen ihan ymmärtää jotain Ikea-laatua. Mutta pakko sanoa, että mä oon maistanut pahempaakin niinku keksisuklaata. Ja pahempaa suklaata. No ihan ok. Kyllä mä antaisin tälle salee 3/5. Ei ollut floppi, mutta parannettavaa on. Joten 3/5 on aika semmonen hyvä, se on siinä puolivälissä jossain. Niin. Noniin, loputkin sinne lattialle. Mutta ei huono. Nyt kun me päästiin tonne keksien ihmeelliseen maailmaan, niin maistaa seuraavaksi tämmösiä vadelmatäytteisiä keksejä. Ja oikeesti vadelmatäyte ja mansikkatäyte, niin kun ne sopii aina keksiin. Joten mikä voi mennä pieleen, niin kun ei mikään. Ja katsotaan. Siis nämä on paljon paksumpia kuin mä ajattelin. Ja täällä siis löytyy tämä vadelman sydän, niin kun kirjaimellisesti vadelman sydän. Ja sitten täällä on jotakin tämmöstä niin kun valkoista kreemiä vielä välissä. Ja keksi on aika hyvä, oikeesti. Siis tää keksi on niin kuin täydellinen. Se on tarpeeksi kiinteä, se ei niin kuin murene suuhun. Mun mielestä semmoset on ärsyttäviä semmoset niin kuin, onks ne voi keksejä vai mitä ne onkaan, mitkä vaan niin kuin murenee suuhun. No mauttomia keksejä, jos on ihan helkutisti kaloreita ja rasvaa. Tässä tää on niin kuin tää kiinteys ja vähän makuakin sen kalorian ja rasvan lisäksi. Tuota valkoista kreemiä saisi olla kyllä paljon enemmän, siis se vaan niin kuin näkyy tässä, ei sitä maista. Vadelmatäyte ei maistu juuri miltään, mutta ainakin se on siinä. Kaiken kaikkiaan ihan ok. Parannettavaa on jo paljon, mutta kyllä mä oikeasti antaisin tälle joku 2,5/5. Näitä voi niin kuin tarjolla vieraille tai jollekin. Paitsi että mulla kun ei näkään vieraita, niin tuu siellä vähän kyllä yksin, mutta ei niinku huono. Siis oikeesti Ikean taso on yllättävän hyvä. Niin kun olen positiivisesti yllättynyt jo tässä vaiheessa. Katsotaan mitä loppu tuo tullessaan. Sitten on aika testaa ainoa juoma, jonka mä löysin Ikeasta. Kyllä mä sieltä siis löysin paljon juotavia, ne oli kyllä siellä hyllyssä. Mutta ainoa, joka mulla tarttu mukaan. Ja tää on ilmeisesti puolukanmakunen. Lingonberry. Älkää tuomikko, jos mä oon väärässä. Mä veikkaan, että se on puolukka. Aha, täällä on niinku suomeksi nämä sisällysluettelutkin, eli se on puolukkajuoma ja itse asiassa vielä luomu sellainen, joten hienoa. Ja mä en oikein nyt tiedä, mikä mun MP on siitä. Niinku puolukkamehu. Mä toivon, että on edes makee, koska jos tää on semmonen hapa ja kirpeä niinku puolukka oikeasti on, niin hyi. Mutta let's see. Siis uskokaa tai älkää, tää maistuu aivan puolukalta. Tosin tässä on varmaan niinku 99% sitä vettä, mutta täällä on se puolukan maku. Ja tää ei oo edes kovin makee, mutta tää ei oo myös kovin hapankaa. Tää on niinku aika hyvä. Siis tää on justin puolesta välistä. Tää on niinku, tässä on sen verran makeutta, että tää maistuu terveelliseltä. Mikä on aika hyvä, mutta ei maistu niinku liian terveelliseltä. Siis aika positiivinen yllätys, niinku ihan oikeasti. Siis 2 desiä puolukkamehua hujahti sinne. Ja arvosana tälle on oikeasti 4,5/5. Niinku puolukkamehuks älyttömän hyvää, sopivan makeeta. Kuitenkin terveellisen makusta, mä en edes halua nähdä paljon tässä sokeria, mutta siis terveellisen makusta ja se on pääasia. Joten oikeasti, niin kuin nyt, on rima aika korkealla. Ikea, hieno homma.
Sitten mä löysin Ikeasta kans tämmösiä, ja nää on nyt samaa sarjaa kuin se, mitä on maistoin hetki sitten, ne omena-mansikka-snacksit, jotka mun mielestä on ainakin karkeaa. Niin nää on nyt sit puolestaan omena- ja mustikka-snacksejä, joten let's see, miltä nää maistuu. Ja nää tuntuu ainakin samalta niinku ulkopuolelta kuin ne mansikka-snacksit. Nää on samanmuotoisiakin, samankokoisia. Mä en kyllä edelläkään pidä näitä minä snacksinä. Nää maistuu ihan karkilta, mut nää on hyviä. Siis nää maistuu siltä, että näihin on oikeasti käytetty niinku jotain luonnonmukaista. Että ainakin joku ainesosa täältä on niinku luonnonmukainen ja se on maistu tosi jees. Että se maistuu niinku semmoselta freshiltä ja terveelliseltä ja näin. Mutta edelleenkään mun mielestä ei oo snacksi. Puolet taas lattialla, mutta ei ole mun mielestä snacksi, vaan enemmänkin karkki. Ja siitä syystä 2,5/5. Mut nää on kyllä hyviä. Sitten viimeisenä meillä löytyy tämmönen paketti, ja kuten huomaatte, niin nämä ovat hieman kärsineitä kuljetuksesta. Mut siis oikeesti, kun mä näin nää ja luin mitä nää on, niin mun oli niin kun pakko saada näitä testiin. Siis nää on suukkoja, joissa on kookoksen makunen sisusta. Niin kun kookoksen makunen. Oikeesti kaikki, missä on kookosta, ei voi olla pahaa. Joten odotukset on suuret, ja let's go, lähdetään testaamaan. Eli siis sisällä löytyy tämmönen paketti, täällä on 6 näitä suukkoja, joista 4 on musertunut. Ja oikeesti tää näyttää niin, kuin niin taivaalliselta. Ja sit vielä kun tietää, että tuolla on niin kuin kookossisusta, niin kuin halleluja. Mut joo, eiköhän testata ja... Anteeks, missä on se kookoksen maku? Niin kun, jos te olette joskus ostanut niitä suukkoja kaupasta, onko ne nyt tää Bemburin, Bamburin, jonkun, en mä muista minkä. Niin tää maistuu siltä vaniljamakuselta. Niin kun... Pettymys on suuri. Oikeesti nyt voi sanoa. Tää oli vika juttu. Mä säästin tätä vikaksi, koska mä ajattelin, että tää on paras. Ja niin kuin aivan floppi. Toisaalta on tää hyvää, mutta tää ei maistu kookokselta. Mm. Jos mulle annettais tämmönen eteen ja sanottais, että se olisi vanilja, mä antaisin tälle arvosanaksi niin kuin 4/5, koska mun mielestä tämmöset jutut on parhaita. Mutta toi kookossana pilas kaiken. 1/5. Siinä oli kaikki Ikean herkut maisteltuna, ja oikeasti tällä hetkellä mun maha on niinku ratkeamispisteessä, koska vedin tässä just melkein puolet näistä herkuista ja jutuista nälkääni, että niitä meni noin niinku omasta mielestä. Tää on taas tää, että kesäkunto 2020 tai jotain vastaavaa, mutta joo, tämmöset löytyi suosikeiksi, ja oikeasti tipukarkit, best ever, ja samoin puolukkamehu. Oikeasti niinku suuri yllätys, sillä mä ostin tää vähän niinku sillään, että no, katsotaan miltä tää maistuu. Ja sitten tää veti niinku parhaat pisteet, mikä oli aika jees. Ja muutenkin niinku Ikean laatu ja Ikean taso yllätti kyllä ehdottomasti odotukset. Kaikki muut paitsi oikeesti noi suukot, jotka jäi ärsyttämään ihan älyttömästi. Mutta semmoista. Ja nyt jos te olette maistellut näitä Ikea-herkkuja, mitä mä maistelin videolla, niin kertokaa alas kommentteihin, mitä te olette maistanut ja mistä te olette tykännyt. Niin jatketaan siellä keskustelua. Ja samaten jos meikäläisen maisteluvideot kiinnostaa, niin linkkiä löytyy tosta alhaalta ja sit kai tuolta puolelta siihen soittolistaan, josta löytyy mun kaikki maisteluvideot, joten käykää ihmeessä katsomassa. Ja sitten ei enää muuta kuin, että kiitos, että katsoitte videon, heittäkää peukkoa, jos tykkäsitte, tilatkaa kanavaa, jos tilannut, ja alhaalla löytyy kommenttiboksi. Jatketaan siellä keskustelua, me nähdään ensi videossa, sosiaalisesti, moi!